Mutta se on 15% se Dragonin suora. Dragon suora, ja onko se sitä, kun se tarkoittaa, kun mä oon verrannut siihen tavalliseen HQ3.0, niin se on ihan sama muodot ja backflow, mutta siinä on käyryyttä vähän. Niin, se on joo, vedetty suoraan. Sitäkö se Strahki tarkoittaa? Sitten ymmärrän nyt. Ja netistä ei ole löytynyt kuvaa sellaisesta profiilista ollenkaan. Joo. Niillä nimillä, mikä siellä on. Joo. Kiitos, kun mä jäävät tisiä. Aleee!